Mutta lähden liikkeelle tuosta, mistä Jouni sanoi. Me elämme muuttuvassa maailmassa. Monet asiat muuttuvat ja me joudumme sopeutumaan niihin. Jouni sanoi, että ei ole tätä savusaunaa ehtinyt paljon lämmittää. Se on totta, ei ole kovin paljon, mutta perjantai-iltana ja minun poikasta lämmitti ja lämmitti niin, että se paloi. Nyt täytyy miettiä, että miten tässä sitten jatkaa. Eikö se ole semmoinen, että keskimäärin savusauna palaa kerran 7 vuodessa? Tämä nyt on ollut 20 vuotta ja toiminut oikein hyvin. Ja minäkin odottelin, minä olin ei perjantaina, oli vielä se 112 päivä. Eli sehän tarkoittaa se, että se hälytysnumero on 112. Minä olin Ylivieskassa valtakunnallisessa 112 päivässä puhumassa. Miten tärkeä on tämä hälytysnumero ja oma vastuu ja tilanteeseen tarttuminen. Ja sitten olin paneelissa iltapäivällä ja sitten illalla oli vielä puhe siitä. Ja sitten Sankilammen Petin kanssa ajeltiin illalla kotia ja Kaija soitti, että sitä ennen oli Jussi soittanut, että hän lämmittää savusauna, että sopii, kun että oikein hyvin sopii. Sitten siinä 9:30 aikana, että se meidän sauna palaa. No, se on nyt sopeuduttava sitten siihen tilanteeseen.